Eli koska mä olin niin rehellinen, niin suorasanainen ja mä Retu Maxin päätyy, niin TikTok cancelas, bännäs mut vähän niinku, ei bännnyt vielä toista kertaa, mutta tulee bännää mut tänään tai huomenna tai ylihuomenna 100% varmasti. Ja cancelas mut, eli tää video tulee saamaan varmaan joku 30 likeä max. Varmaan 20 likeä. 700 views. Ja te näette, mä oon shadow bännätty nyt. Mä oon shadow bännätty. Niin jos te haluatte olla elittejä, te haluatte menestyä, te haluatte mennä eteenpäin, niin mitä teette on se, että te seuraatte mun toista tiliä, varatiliä, varmuuden vuoksi. Toka juttu, jos te haluatte sillä saada tuloksia elämässä, muutatte elämän, niin sen sijaan te katsotte vain näitä videoita, ja tuutte veljeskuntaan, että saatte kaikki protokollat, kaikki systeemit, kaikki strategiat, kaikki metodit, rahantekoa, minne sitten rahaa silleen vähän niin kuin vaikka tänään heti, tai viikon päästä, pitkällä aikavälillä. Eli minä sä opit etäklousaamista, klippaamista, myyntiä, markkinointia, kaikki tärkeimmät taidot, luomista, kontenttia, kaikkea tollaista. Ja eli toka juttu, mitä sä opit siellä, on se, että sä opit, miten sä maksimoit sun ulkonäön, lihakset, kaikki vähän niin kuin lihakset, hiukset, kaikki silleen sun kasvon piirteet, miten sä vähän niin kuin saat leuan paremmaksi, silleen, että jengi luulisi käydä jossain leikkauksessa, jotain nukelt, silleen, jengi mä meikkaan, ja mitä meikki, iho sairas, peptidit, kaikki ne oppii sieltä, kaikki ne systeemit, sieltä saa peptidejä myös veljeskunnassa, sieltä saa vittu oikeastaan ulkonäön maksimointi, terveyden maksimointi, lihasten hankkiminen, vittu, silleen, minusta tulee vitun mogger, että jengi käy, että se vähän niinku, sä kävelet ulkona, jengi on silleen, että vähän niinku, vittu mä ottais sunkaan kuvan, sä oot ihan vitun mogger, ja minusta tulee tollanen ukko. Mä näytän sen sulle. Mä en piilota mitään. Ei mua pelaa, että sä oot moggaat mua. Mä haluun, että sä oot hyviä tuloksia. Mä pidän veljistä huolta. Kolmas juttu, mitä saat sieltä, on verkoston veljiä. Sulla on aitoi veljiä, joilla on samat tavoitteet, samat arvot, samat harrastukset, samat kiinnostuksen kohteet, mitkä sulla on. Niillä on samat, kaikilla on samat. Te yhdessä puhutte samoista asioista. Te puhutte pelkästään rahasta, luuks mäksäämisestä ja horoista. Eli teistä tulee rikkait, komeit ja vittu playboy-ukkoi, silleen legit. Silleen, jos te puhutte pelkästään siitä, niin saatte sellaisia tuloksia. Eli jos sä jälkeen hengat talonpoikien kanssa, te puhutte jostain turhista bullshit-jutuista, niin sä tuhlaat sun aikaa. Sä et pääse sun tavoitteisiin niin nopea, koska sä puhuit jostain bullshit-asiasta. Sen sijaan, että sä puhuisit rahasta, horoista ja ulkonäön maksimoimisesta. Ja sillä vähän niinku hengäistä ukkojen kanssa on silleen vitu hauskaa. Ja teette jotain kivaa. Te teette jotain vitun eliittijuttu. Te menette ylös eteenpäin. Te menette vittu voittaa. Te menette ulos silleen porukalle. Te menette vaan pitää hauskaa. Legit. Et toi on vähän niinku veljeskunta. Ja samaan aikaan mä opetan siellä ukkoille, että miten vähän niinku puhutaan mimmeille. Miten puhutaan mimmeille? Miten puhutaan mimmeille? Miten hankitaan mimmejä? Millaiset mimmit on? Miten sä ymmärrät mimmien kielen? Silleen, miten sä ymmärrät mimmien kielen? Me opetaan siellä, että miten sä korjaat sun mindsetin, että miten sä vähän niin kuin korjaat sun asenteen, miten sä voit muuttaa itsesi, miten sä voit tulla joksku ihmiseksi, mitä sä voisit ikin kuvitella olla. Esim. Miten mä menin rumast, läskist, köyhästä, horottomasta ukosta eliakseksi, niin mä kerron kaikki noin, mä kerron vähän niin kuin tonkis siinä. Et mä olin myös vitun ujo. Mä olin myyntiduunissa, sain potkut siellä ekan päivän. Mä punastuin vitun monissa tilanteissa, koska mä olin niin vittu ujo, mulle ahdistus. Mä opetan kaikki nuo asiat, miten sä korjaat kaikki noin. Sille mä opetan sulle, miten sä korjaat masennuksen. Legit. Masennus on oikeesti silleen vitun bullshit. Mulla on ollut joskus masennus, ja mä osaan hoitaa sen pois. Jos joku sanoo, että tarvit lääkkeet siihen, niin joo, voit ottaa lääkkeet, mutta mä en ota mitään vitun lääkkeet tohon hommaan. Vaan me eliitit, me korjataan eri tavalla. Toi on vakava aihe. Ja mä autan ukkoita masennuksen suhteen, mielenterveyden suhteen. Me mennään sillä vähän niinku ylös elämässä. Me ei jäädä jumiin, me ei jumittaa, me ei jäädä vittu homehtuu himas, me ollaan se vittu homeessa Ben & Jerryä pelaamassa pleikkaa tai vittu koneella jotain ja vetämässä käteen ja sekä volttaamassa ruokaa. Me ei mennä tohon juttuun, me ei mennä tohon skeneen, me mennään vittu eliittiskeneen vittu. Et vittu tehdään kaikki asiat, me mennään vaan eteenpäin. Et sille, jos sä oot semmonen ukko, että sä haluut noit asioita ja sä oot silleen, mitä vittua, no, mitä mä teen, niin se menee sellaiseen linkkiin, kun tässä lukee, eli siis
Katsotaan. SKOL. Näkyykö? Katsotaan näkyykö. skool.com/Elias. Eli sä menet skool.com/Elias. Sä menet tonne. Sä menet school.com/Elias. Sä menet sinne. Siellä on tällä hetkellä noin 60 paikkaa jäljellä. Vittu, paikat on mennyt vitun nopea. Sitten kun se on tää, niin me otetaan uusia ukkoja hetkeä. Et me ei tulla promoa sitä vähän niinku. Me ei tulla promoa. Silleen, me halutaan keskittyä ukkoihin. Me halutaan tehdä siitä oikeesti silleen veljeskunta. Se on veljeskunta. Se on veljeskunta. Me halutaan oikeesti auttaa muita, verkostoitua, tutustua ja asendaa yhdessä. Ja se on veljeskunta ja se on tällä hetkellä vitun halpa. Hinta tulee muuttua tietenkin, että hinta tulee nousee, mutta tällä hetkellä se on niin halpa, että kenellä vaan on varaa siihen. Kenellä vaan on varaa. Mä tein niin pieneksi hinnaksi, että kenelle vaan on varaa. Mä olin laittamassa aluksi siihen hinnaksi, että se vähän isomman hinnan. Mä olin silleen, että kuka ei voi sanoa niille varaa tähän. Mutta samaan aikaan niillä on jotain nahkaa pelistä. Ne vähän niinku on aktiivisia siellä. Koska jos olisi ilmainen ryhmä, jengi ei puhuisi siellä, jengi ei laittaisi efforttia siihen ryhmään. Tiedätkö? Jengi laittaisi efforttia. Niin se pointti on se, että kun se jengi maksaa siitä, niin jengi vähän niinku ottaa tosissaan. Tuo sama asia, että vittu, jos vittu käyt salille, sä maksat salista, niin varmaan meet salille, sä varmaan silleen skippaa saliin, kun maksat siitä kumminkin. Tuo on vähän niin sama juttu. Eli jos sä esimerkiksi ostat TVn himaa, ja vaikka sä otat TV, niin sä jotenkin katsot TVstä, eli mun on pakko varmaan katsoa TV, kun mä maksoin siihen. Se juttu on toi. Ja toi on vähän niin se juttu, mikä tekee sitä tuotteesta paremman. Jengi tekee sen kunnolla. Se ei ole mikään talonpoikien ryhmä. Talonpojat heitää vittua, ihan itsestäänselvyys. Eli jos joku on talonpoika, ei halua kehittyä, negatiivinen, laittaa muut alas, se heitää suoraan vittua sieltä. Suoraan vittua lähtee sieltä. Koska me halutaan vaan menestyä, me halutaan auttaa muita, me ollaan positiivisia, mennään vaan vittu eteenpäin. Ja tossa on vähän niin kuin pari juttua veljeskunnasta. Ja mikä on takuu? Takuu on se, että jos se just missä oot sun elämässä nytten, ja sä et tee mitään asialle, mikä ei tuu muuttuu. Mutta mä takaan sen, jos sä vittu sijoat tohon sen summan paljon se on, ihan vitun pieni summa, niin toi tulee muuttaa sun elämän, jos sä teet kaiken, mitä mä sanon. Legit. Siellä on puheluit munkaan. Sä pystyt puhumaan munkaan tälleen. Sille minä ja sinä, kysy mun kysymyksen, me puhutaan tolleen. One on one. Kelaa sitä. Siellä on tolleen. Itse on yhteisö, siellä on kaikkea. Ja tulee olemaan vitusti kaikki juttuja siellä. Ja mä en oo turhaa sille innoissaan puhumassa vittu 8 minuutin videosta jostain jutusta, jos se ei olisi hyvä. Se on vitun eliitti. Vitun eliitti. Ja me rakennetaan se yhdessä. Eli kun mä aloitin tän, niin me rakennetaan yhdessä. Niin ihmiset vähän niin kuin näkee, että miten mä rakensin ton. Sä vähän niin kuin opit, että miten mä rakennan yhteisön. Miten mä rakennan veljeskunnan. Eli jos sä haluat vaikka rakentaa sun oman veljeskunnan, sä opit siinä samalle. Oot sitten miettinyt? Sä opit siinä samalla sen. Että siinä on vähän niin vitusti hyötyä. Sä opit ihan vitusti tossa. Lyhyesti sanottuna. Niin ei mitään ukkoa, että tuleva eliitti, nähdään veljeskunnas, pidetään hauskaa, nähdään sisällä ja vittu asendataan. Muuta oikeesti sun elämää. Silleen muutetaan. Älä odota. Liity tänään. Nähdään siellä. Nähdään ukkoa.